Oikein hyvää sunnuntai-iltaa sinulle, arvoisa tämän videon katsoja. Tervetuloa sanan ja rukouksen iltaan. Hiukan eri tavalla, mihin sinä, arvoisa katsoja, olet normaalisti sananilloissa todennut, että voi olla läsnä. Tänään tässä toivon salissa, vaikka tuommekin toivon näkökulmaa esille, ei ole ketään muita paikalla kuin tämän videon tekijä. Kun mietin tätä iltaa, niin ajattelin, että miten tärkeää on se seikka, että seurakunta kokoontuu yhteen sanan ääreen tutkimaan sanaa ja myöskin yhteiseen rukoukseen toinen toistemme puolesta ja seurakuntamme puolesta ja monien niiden asioiden edestä, jotka siinä illassa tulee esiin. Tänään sinä olet siellä kotona, mutta emme suinkaan unohda rukousta. Toivotamme sinut tervetulleeksi ja rukoilemme sitä, että Pyhä Henki on tässä meidän kanssamme läsnä. Tätä videota täällä ovat tekemässä Tarja Ikäheimonen, joka pitää meille puheen juuri tuosta aiheesta toivon näkökulmasta. Tarja Ikäheimonen, sinä olet seurakuntamme pitkäaikainen nimikkolähetti. On oikein hyvä, että olet paikalla. Saimme kuulla myös seurakuntamme kanttorimme Susanna Hauerin kaunista laulua ja soittoa. Sitä saamme vielä jatkossakin kuulla. Minä olen Karin Ihatsuja tämän seurakunnan aikuistyössä. Ja tuolla videokameran takana Heidi Nevalainen. Hyvä, että sinä olet paikalla. Käymme alkurukoukseen. Psalmin 103 sanoo: ylistä Herraa minun sieluni ja kaikki, mitä minussa on. Ylistä hänen pyhää nimeään. Ylistä Herraa minun sieluni. Älä unohda, mitä hyvää hän on sinulle tehnyt. Hän antaa anteeksi kaikki syntini ja parantaa kaikki sairauteni. Hän päästää minut kuoleman otteesta ja seppelöi minut armolla ja rakkaudella. Hän ravitsee minut aina hyvyydellään, ja minä elvyn nuoreksi niin kuin kotka. Vanhurskaat ovat Herran teot. Hän tuo oikeuden sorretuille. Hän osoitti tiensä Moosekselle ja näytti Israelille suuret tekonsa. Anteeksi antava ja laupias on Herra. Hän on kärsivällinen ja hänen armonsa on suuri. Ei hän iäti meitä syytä,
ei hän ikuisesti pidä vihaa. Ei hän maksanut meille syntiemme mukaan, ei rangaissut niin kuin olisimme ansainneet. Sillä niin kuin taivas on korkea maan yllä, niin on Herran armo suuri niille, jotka häntä pelkäävät ja rakastavat häntä. Niin kaukana kuin itä on lännestä, niin kauas hän siirtää syntimme. Olkoon kaikkivaltias Jumala Israelin pyhä meidän kanssamme tässä hetkessä. Aamen. Hyvää iltaa kaikille minunkin puolestani. Meillä on tämän illan aiheena Jeremian kirjan luvusta 29 ja 11. Minä, sitä loppuosa, minä annan teille tulevaisuuden ja toivon. Profeetta Jeremia on kutsuttu itkeväksi profeetaksi, koska Jumala antoi hänelle raskaan tehtävän saarnata parannusta ja tuomiota. Ja jos kansa ei kääntyisi takaisin Jumalan puoleen, tulisi tuomio vääjäämättä. Jeremia kutsuttiin profeetaksi Juudan kuninkaan Joosian 13. hallitusvuotena, eli noin arviolta vuonna 628 tai 27 ennen Kristusta. Hän aloitti toimintansa sellaisena aikana, jolloin Jumalan sanasta oli luovuttu. Kansa ei todellakaan tahtonut seurata Jumalan tahtoa, ja Jumala nosti Jeremian sieltä puhumaan sanansa rohkeasti. Silloin oli vaarassa kuningas Joosia, ja ennen häntä oli ollut kuningas Manasse, joka sanotaan, että oli ehkä Israelin historian huonoin kuningas. Hänen aikanaan kansa luopui elävästä Jumalasta ja alkoi palvella epäjumalia. Kuningas Joosia kuitenkin otti Jeremian parannussaarnasta vaarin ja alkoi uudistuksen. Ja Joosian tuoman uudistuksen innoittajana oli temppelin korjauksen yhteydessä löytynyt lain kirja. Jumalan laki paljasti sen, että Juudan kansa rikkoi räikeästi Herran tahtoja ja siitä oli tuleva tuomio. Kuningas Joosia luki lainkirjan sanat kansalle, rukoili armoa ja aloitti mittavan uudistusprosessin, jossa palattiin juurille Raamattuun. Tutkijoiden mukaan ilmeisesti juuri tässä vaiheessa Jeremia sai Herralta lohdutuksen kirjana tunnetun sanoman, jossa julistettiin tulevaa pelastuksen aikaa, uutta liittoa, sydämen uskoa, puhdasta vaellusta sekä Messiaan Daavidin juuridesän tulevista.
Nämä ovat Jeremian luvut 30 ja 33. Tuomio toteutusi ajallaan, mutta se ei merkinnyt lopullista hylkäämistä, vaan uuden ja paremman alkua. Valitettavasti Josian alkama reformaatio loppui aika nopeasti hänen kuolemansa ja hänen poikansa Joakin ei valitettavasti seurannut isänsä jälkiä, vaan vei kansan luopumuksen tielle uudestaan. Nyt me voitaisiin näistä Jeremian sanoista sanoa, että nämä ovat tarkoitettu vain tietylle kansalle, vain tietyssä elämäntilanteessa, Israelin kansalle pakkosiirtolaisuudessa. Mutta minä uskon, että näitä on löydämme näistä asioita, jotka sopii kaikille kansoille, kaikkina aikoina. Jumalan sana lupaa turvaa ja toivoa niille, jotka kääntyvät elävän Jumalan puoleen. Tässä luvussa 29 näiden tulevaisuuden ja toivon jakeiden jälkeen tulee 12, 13 ja 14, jossa sanotaan, silloin te huudatte minua avuksenne, tulette ja rukoilette minua ja minä kuulen teitä. Te etsitte minua ja löydätte minut, kun te etsitte minua kaikesta sydämestänne. Ja minä annan teidän löytää itseni, sanoo Herra. Ja minä käännän teidän kohtalonne ja kokoan teidät kaikista kansoista ja paikoista, joihin olen teidät karkoittanut, sanoo Herra. Ja palautan teidät paikkaan, josta minä siirsin teidät pois. Siis nämä jakeet olivat Juudan kansalle, jotka olivat joutuneet pakkosiirtolaisuuteen syntiensä tähden. Jumala sanoo kuitenkin, että tulee aika, jolloin he kääntyvät uudestaan Jumalan puoleen ja Jumala kuulee heitä. Uskon, että voimme soveltaa näitä sanoja myös omaan elämäämme, omaan kansamme. Jumala kuulee meitä ja tulee avuksemme silloin, kun me etsimme häntä. Siis Jumala auttaa hädässä olevaa ihmistä, joka turvautuu Jumalaan. Mutta onko tämä ainoa toivo, mitä meillä Raamatussa on? Siis pelkkä apu jossain tietyssä hätätilanteessa. Ihan tässä viime viikkoina on televisiossa ja lehdissä ollut hyvin paljon erään psykoterapeutin kirjoittamasta kirjasta Toivosta. En nyt ihan sitä nimeä muista, mutta kirjan nimeä, mutta jotain Toivosta tämä on. Ja hän on paljon haastateltu televisiossa ja tämä henkilö esiintyy julkisuudessa ja on puhunut hyvin paljon toivon merkityksestä ihmisten elämään. Lääketieteen puolesta on aika paljon pystytty todistamaan sitä, että toivorikas asenne pitää kuoleman sairaan ihmisen hengissä pidempään. On psykologisia itsehoito-oppaita siitä, miten positiivinen ajattelu on antaa myönteisen vaikutuksen. Ja sitten tuli mieleen tämän juutalaisen psykiatri Viktor Franklinin, joka oli itse Auschwitzissa. Hän teki sellaisen huomion siellä, että ihmiset, joilla oli elämässä merkitys ja jotka toivoivat jotain, joilla oli toivon näköala, säilyivät niille samoilla kurjilla, kauheilla elämäntilanteessa hengissä, mutta ne, jotka me olivat menettäneet kaiken toivonsa, olivat niitä ensimmäisiä, jotka menehtyivät siellä keskitysleireillä. Eli voidaan sanoa laajasti, että tämä toivon näköala on meille kaikille välttämätön. Mutta minä itse ajattelen, että Raamattu antaa meille vieläkin enemmän toivon näköalaa kuin joku yksinä hätätila, joka voi olla valtavakin hätä. Joku luonnon katastrofi tai joku keskitysleiri ja valtavan suuria tilanteita ja Jumalan toivoa näistä tarvitaan, mutta Jumala antaa vieläkin suuremman toivon näköalan meille. Ja voi olla sairautta ja taloudellista merkitystä ja ongelmaa ja talouskriisiä maailmassa ja ihmiset voivat olla monista asioista huolissaan. Ja on hyvä olla jotain keskityttää myös toivonrikkaisia ajatuksia. Mutta elämässä tulee aina uusia hätätilanteita. Ne ei niin lopu koskaan. Aina tulee uusia sotia, aina tulee uusia talouskriisejä. Joka kymmenes vuosi tulee joku, joka sanoo, mitä tehtään. Sama sanottu jossain laulussa, mutta joka kymmenes vuosi kuulemma tulee uusi SARS tai sika-influenssa tai korona tai joku tällainen. Eli tämä maailma niin kuin kiertää itsensä koko aika eteenpäin. Ja sitten mä ajattelen,
yhtä hyvää laulua, joka aina tulee mieleen, se Juice Leskisen sanotus, että ei elämästä selviä hengissä, ei ainakaan missään jengissä. Ja tästähän tämä on niin loppujen lopuksi kiinni. Et tosiasia on, että me kukaan emme selviä hengissä tästä elämästä. Ja silloin me tullaan siihen, että mitä sen jälkeen. Raamattu antaa meille enemmän kuin toivottavia ajatuksia. Se antaa meille todellisen toivon siitä, että tämän elämän jälkeen on iankaikkinen elämä, jossa ei ole enää mitään pahaa, tuskaa, keskitysleiriä, koronaa eikä mitään muutakaan. Siis kaikki tämän elämän vaikeudet, sairaudet, luonnonkatastrofit ovat syntiin lankemuksen seurauksia. Ja me elämme tässä syntiin langenneessa maailmassa ja me näemme sen joka puolella. Ja tässä nyt on huomattava, että minä en tarkoita, että kenenkään ihmisen sairaus on hänen syntinsä seuraus, vaan mä puhun semmoisesta kollektiivisesta synnistä. Eli siis ihmiskunta on saastunut. Me syödään ruokaa, joka voi olla saastunutta. Me hengitetään ilmaa, joka voi olla saastunutta. Me asutaan taloissa, joissa voi olla asbestia vai mitä tahansa. On keksintöjä, jotka oli hyviä, niin kuin jääkaappi tuli ja mullisti, vatsasyöpäkin loppu, kun ihmiset ei enää syöneet niitä pilaantuneita ruokia. Mutta ne alkujääkaapit, niissä oli jotain sellaista, josta lähti, että tämä otsonikato tuli tonne. Sitten on paljon lääkkeitä, tulee mieleen esimerkiksi se, joskus 60-luvulla oli se Talidon lääke ja siitä tuli näitä Talidon lapsia ilman käsiä ja jalkoja. Ja monet asiat, mitkä ihminen on keksinyt, jotka ovat toisaalta hyviä, niin ovat osoittautuneet meitä vahingoittavaksi. Eli eihän kukaan lääkäri nyt huvikseen keksi lääkettä, joka tappaa ihmisen tai antaa sivuvaikutuksia, mutta niitä tulee. Eli monet sairaudet varmasti johtuu näistä asioista. Eli me ei koskaan voida yhdelle yksityiselle ihmiselle sanoa, että sinä olet sairas, koska sinä teet sitä syntiä ja Jumala sinua rankasi. Tämä ei kerta kaikkiaan ole kristillinen ajatus. Mutta riidat kodeissa, riidat yhteiskunnassa, riidat maailmassa, sodat kansojen välillä, nämä kaikki juontaasi syntiin langenneesta maailmasta. Ja täältä ei ongelmia puhuta. Ja me ollaan oikeastaan niin kuin liemessä. Ja kun me ihmiset ei täältä itsemme päästä pois, silloin tulee meille tämä Jumalan sana, minä annan teille tulevaisuuden. Siis Jumala antaa meille ihmiselle tulevaisuuden toivon. Ja näistä jakeista mulle tuli ihan suora ajatusyhteys siihen jouluevankeliumiin Luukkaan evankeliumissa, jossa enkelit sanoo, että kunnia Jumalalle korkeuksissa ja maassa rauha ihmisten kesken, joita kohtaan hänellä on hyvä tahto. Siis Jumalalla on hyvä tahto ihmiselle. Näitä ihmisiä, joita me ollaan kapinoivia, Jumalan tahtoa rikkovia, me ollaan käännetty selkemme Jumalalle ja jokainen meistä pinkoo niin nopeasti kuin vaan jaloista pääsee poispäin Jumalasta oman ajatustemme mukaan. Ja Jumalalla on hyvä tahto. Jumala tahtoo meidät yhteyteensä. Ja Jumala haluaa ja etsii meitä jokaista, että hän voisi näyttää meille sen hyvän tahtonsa. Jeesuksen nimi Immanuel, Jumala kanssamme. Se ei ollut mikään Jumala meitä vastaan tai Jumala antaa rangaistuksen tai jos et nyt ole kiltti, niin kyllä tulee koivunimi Herra alkaa laulaa tai jotain tällaista. Vaan että Jumala kanssamme, Jumala armossaan ja rakkaudessaan tahtoo vain hyvää meidän elämään. Roomalaiskirjassa on paljon näitä toivon jakeita. 15. luku 13. jae sanoo, mutta toivon Jumala täyttäköön teidät kaikella ilolla ja rauhassa uskossa, niin että teillä olisi runsas toivo Pyhän Hengen kautta. Siis toivon Jumala. Jumala on se kaiken toivon Jumala, joka antaa meille sen toivon sitä tulevaisuudesta. Roomalaiskirja 8. luku 28. jae sanoo, mutta me tiedämme, että kaikki yhdessä vaikuttaa niiden parhaaksi, jotka Jumalaa rakastavat. Niiden, jotka hänen aivotuksensa mukaan ovat kutsutus.
Siis kaikki yhdessä vaikuttaa niiden parhaaksi, jotka Jumalaa rakastavat. Jos rakastan Jumalaa, kaikki yhdessä vaikuttaa sen minun hyväksi. Tämä on hirveän vaikea jae käsittää. Etenkin murheen, sairauden, tuskan kanssa, jos on jäänyt työttömäksi, on sairastunut, on avioero, vaikka mitä tällaisia asioita, rakas lähimmäinen on kuollut, niin ihminen ajattelee, että kaikki yhdessä vaikuttaa niiden parhaaksi, jotka Jumalaa rakastavat. Mitenkä tämä vaikuttaa minun parhaakseni tänä hetkenä, kun minulla on tätä tuskaa? Se voi tuntua melkein irvokalta, että joku sanoo tällaisen lauseen. Minulla ei ole sinulla vastausta, että miksi sinun tuskallinen elämäntilanne on, kun se on. Mutta tuhannet ja tuhannet ihmiset todistavat siihen, että tämä tuskallinen tilanne, sairaus, jopa avioero, jätetty, petetty, niin on loppujen lopuksi tuonut jotain hyvää heidän elämäänsä. Ja minulla ei ole vastausta. Kerran sun vastaus, kaikki sun kysymykset saa vastaan. Mutta me aina tarvitaan sitä aikaperspektiiviä, että me saataisiin jotain tolkkua meidän tilanteesta. Me emme tässä maan päällä varmasti saa kaikkiin kysymyksiin vastausta, mutta ajan mittaan me nähdään paremmin. Ahaa, toi olikin hyvä. Mä sain potkut tosta työstä, mutta tulikin parempi jostain muusta. En osaa muita sanoa kuin tuhansien ja tuhansien ihmisen todistukset siitä, että nämä vaikeudet on ollutkin hyvä asia eräällä tavalla. Ja taas tuli mieleen, että tätä ajattelin, tätä pyörittelin mielestä tätä aihetta. Sellainen ikivana, minun piti ihan nettiin mennä ja katsoa, mistä se tuli. Vanhemmat ihmiset, eikä vielä, mua vanhemmat ehkä muistaa tämän väliaikainen. Semmoisen laulun, tai se oli jenkka kuulemma. Tapio Rautavaara esitti sen ensimmäisen kerran, ja se on Tatu Pekkarisen sana. Ja mä olin varmaan maalalla pienenä, ja siellä tuli aina lauantaan toivotut levyt, ja sieltä tää kuului. Ja se oli kyllä kiva kuulla se netistäkin Tapio Rautavaara laulavana. Siinä on hyvät sanat, monta säkeistä, mutta tämä nyt on ensimmäinen vaan. Elo ihmisen huolinen murheinen, se on vain väliaikainen. Elon hetki myös helkkyvin riemuineen, se on vain väliaikainen. Tämä elomme riemu ja rikkaus sekä rinnassa viehuva rakkaus ja pettymys tuo, totta tosiaan, väliaikaista kaikki on vaan. Ja tämä on niin kuin soinut mun päässä. Mä ajattelin, että ehkä tämä oli 20-luvulta tai 30-luvulta, mutta ehkä siihen aiheen ihmiset niin kuin ymmärsivät tämän. Siis kaikki on väliaikaista. Tämä elomme riemu ja rikkaus. Rinnassa riehuva rakkaus, pettymys, tuo totta tosiaan, väliaikaista kaikki on vaan. Tämä on väliaikaista. Me unohdetaan se usein, että tämä elämä täällä maan päällä on väliaikaista. Me ollaan matkalla kohti lopullista päämäärää, kohti taivaasta. Raamatussa puhutaan sitten telttamajasta, ja mä ajattelen, että Israelin kanssa vaellus siellä erämaassa hyvin kuvaa tätä meidän elämää. Ja aina sen teltan otti mukaan ja lähti ja taas leiriytyi ja taas lähti. Ja siis me ollaan kuin telttaretkellä. Siis me ei olla täällä pysyvästi. Hebrealaiskirja sanoo, että meillä ei ole pysyvästä kaupunkia, vaan tulevasta me etsimme. Ja mä uskon, että me ollaan nykyaikaisen tämä unohdettu. Ehkä sen takia, kun meillä on niin ehkä mukava elämä ja me ollaan jotenkin jämähdetty paikoin. Ja me ajatellaan, että tässä kaikki on. Mutta me unohdetaan, että me ollaan todella matkalla. Me ollaan matkalla täältä kohti parempaa. Eli siis nämä ilot on väliaikaista. Tuska on väliaikaista. Mutta mä vielä palaan siihen toivoon. Mistä me tiedetään, että meillä on tämä toivo? Sitä paremmasta tulevaisuudesta. Ja Raamattu sanoi, että se toivo on kuin ankkuri luja ja vakaa. Taas hebrealaiskirjassa sanotaan, se toivo on mun ikään kuin sielun ankkuri, varma ja luja, joka ulottuu esiripun sisäpuolelle asti, jonne Jeesus on edeltäjuoksena meidän puolestamme mennyt, tultuaan ylimmäiseksi papiksi Melkisedekin järjestyksen mukaan iankaikkiseksi. Tässä meidän pitää vähän muistaa, että Raamatussa, kun kerrotaan vanhasta testamentista, se esiripun tuolla puolella oli se kaikkein pyhimmistä pyhin, jonne meni vain
kerran vuodessa ylimmäinen pappi yhden kerran uhraamaan ensin itsensä puolesta, omien syntiensä puolesta ja sen jälkeen Israelin kansan puolesta. Ja siellä hän toimitti sitä uhritoimitusta, siellä oli se kultainen arkki ja siinä on tarkasti Mooseksen kirjassa kerrottu, miten siellä sitä verta laitettiin mihinkin kohtaan ja kerut ne oli. Ja jostain kommentaarikirjasta luin sen, että koko kansa oli siellä temppelialueella hiljaa kuin hiiret. Ja siellä papin siinä puhunsa oli jotain kelloja, että ne kuuli, että se liikkuu siellä. Se oli vielä hengissä, kun oli pelko, että jos Jumala ei hyväksykään tätä uhria, niin tämä pappi kuolee. Ja hänen jalkansa oli naru kidottu, se naru. Sen takia, jos hän nyt sattuisi kuolemaan siellä, niin sieltä narusta voisi vetää hänet pois. Kun sinne ei voinut mennä, sinne esiripun toiselle puolelle. Ja sitten kun ajatellaan, että kun Jeesus kuoli ristillä, niin mitä sitten tapahtui? Se temppelin esirippu hajosi ylhäältä alaspäin. Ja se oli vapaa se matka sinne. Siis se este poistui. Kaikilla oli mahdollisuus mennä sinne kaikkein pyhimpään. Ja nyt hebrealaiskirja sanoo, että se on kuin sielun ankkuri. Se on se ankkuri, kun on mennyt sen esirinnun toiselle puolelle ja pitää meitä. Niin kuin laiva pysyy sillä ankkurilla. Me voidaan sitten ankkurista kysyä itsemme hilata sinne. Eli se meidän toivo, se ei ole mitään toivottelua, toivomista, hyväntahtoista ajatusta, että kyllä se tästä vielä paremmaksi tulee, ai kyllä se tästä talous kohentuu ja koronakin häviää. Vaan se, meillä on se luja luottamus siihen, että Jumalan lupaukset ovat tosiaan. Ja se meidän ankkurimme Jeesus Kristus on ankkuroitu sinne Kristuksen sovitustyöhön 2000 vuotta sitten. Siis Jumalalla on hyvä tahto meitä kohtaan. Tässä elämässä voi tapahtua ikävää ja kaikenlaista, mutta meidän toivomme menee tämän ajan tuolle puolelle. Siis Jumala rakastaa minua. Ja roomalaiskirjeestä taas sanotaan, että Jumala osoittaa rakkautensa meitä kohtaan siinä, että Kristus, kun me vielä olimme syntisiä, kuoli meidän edestä. Siis vielä kun me olimme syntisiä, Kristus kuoli meidän edestämme. Jakeessa 9 tai luvusta 5. Paljoa ennemmin me siis nyt kun olemme vanhurskautetut hänen veressään, pelastumme hänen kauttansa vihasta. Sillä jos me silloin kun me vielä olimme Jumalan vihollisia, tulimme sovitetuksi hänen kanssaan, hänen poikansa kuoleman kautta. Paljoa ennemmin me pelastumme hänen elämänsä kautta nyt kun me olemme sovitetut. Emmekä ainoastaan sovitut, vaan vieläpä Jumala on meidän kerskauksemme, meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen kautta, jonka kautta me olemme nyt sovituksen saaneet. Sen tähden, niin kuin yhden ihmisen kautta synti tuli maailmaan ja synnin kautta kuolema, niin kuolema on tullut kaikkien ihmisten osaksi, koska kaikki ovat syntiä tehneet. Siis eräänä päivänä tämä minunkin maallinen elämäni päättyy. Se on viimeinen päivä tässä maassa, maailmassa. Jollen ole elossa silloin, kun Kristus tulee toisen kerran. Mulla on hyvä lääkäriystävä, hän sanoi kerran. Hän on sellainen, voi oikein huvittaa, kun mä muistan, kun se sanoi, että kyllä tämä on niin epäkiitollista tämä lääkärin työ. Tämä on siis niin turhauttavaa. Me parannetaan ja parannetaan kaikkia näitä ihmisiä. Ja sitten lopuksi kuolema tulee ja korjaa ne kaikki. Ja tämä on totta, siis maailman parhaimmankin lääkärin kaikki potilaat kuolevat joskus. Hän oikein niin kuin siinä turhautuneena sanoi, että ei tässä ole mitään, jotain niin epäkiitollista. Mutta sitten Paavali sanoi ensimmäisessä korintolaiskirjassa, jos me olemme panneet toivomme Kristukseen ainoastaan tämän elämän ajaksi, niin me olemme kaikkia ihmisiä suhteen. Et jos meillä on toivo Kristuksen vain sen tämän elämän ajaksi, niin kyllähän me ollaan suunniteltavia. Mutta tässä oli juuri, että Kristus on kuollut meidän syntiemme tähden, että se kuoleman voitettaisiin ja Kristuksen ylösnousemus todistaa sen meille, että hän on se edeltäjuoksijana noussut sieltä kuolleesta esikoisena ensimmäisenä. Ja siinä meidän toivomme on.
Että tämä väliaikainen elämä, joka voi jollain olla ihan siis muutama tunti, jollain se on 110 vuotta tai mitä lienee siltä väliltä, niin tämän jälkeen on se iankaikkinen elämä. Ja se toivo, se ei ole, meidän toivo ei ole vain sitä, että koronavirus talttuu ja talous kohenee ja työttömät pääsee töihin ja palataan normaaliin. Vaan se toivo on siitä, että tämän maallisen elämän jälkeen meillä alkaa se iankaikkinen elämä, joka itse asiassa alkaa täällä maan päällä silloin, kun ollaan Jumalan lapseksi tultu. Se kuolema on voitettu, juuri vietimme pääsiäistä ylösnousemuksen juhlaa. Taas korintolaiskirjassa sanotaan, että nytpä Kristus on noussut kuolleesta esikoisena kuolleesta nukkuneesta. Se hauta oli tyhjä. Se julistaa sitä, että kuolema on voitettu. Kuolema on voitettu nyt vielä, tämän väliaikaisen ajan, se kuolema mellastaa ja kaikki paha mellastaa täällä maailmassa. Mutta se on vain väliaikaista. Koska kuolema on tullut ihmisen kautta, niin on myöskin kuolleiden ylösnousemus tullut ihmisen kautta. Sillä niin kuin kaikki kuolevat Aadamissa, niin myös kaikki tehdään eläviksi Kristuksessa. Mutta jokainen vuorollaan, esikoisena Kristus, sitten Kristuksen omat hänen tulemuksessaan. Ja sitten tulee loppu. Korintolaiskirjasta. Ja sitten tulee loppu. Kristuksen omat. Tässä vielä ovat nämä, jotka ovat vielä silloin, kun Kristus tulee, mutta ne haudat aukeaa ja sieltä nousee kaikki. Meri antaa omansa. Ja sitten tulee loppu. Ja tulee päivä, kun kaikki murheet on loppu. Kaikki kysymykset saavat vastauksen. Kaikki kyynelet pyytää pois. Ilmestyskirjassa hän on pyyhkivä pois kaikki kyynelet heidän silmistään. Eikä kuolema ole enää oleva. Eikä murhetta, eikä parkua, eikä kipua ole enää oleva, sillä kaikki entinen on mennyt. Siis tämä päivä tulee. Me ei tiedä, koska se tulee, mutta se tulee. Mutta sitten Luther sanoo, etsin sitä sitaattia, missä se on, mutta tämä hyvin tunnettu Lutherin sanonta, vaikka tietäisin, että huomenna tulee maailman loppu, niin tänään istuttaisin. Omenapuu. Oliko se nyt omenapuu tai joku puu, mutta kuitenkin jonkun puun, hedelmäkantavan puun. Vaikka tietäisin, että huomenna se maailmanloppu tulee. Siis kristittynä me emme jää vaan passiivisesti istumaan ajattelemaan, että ei tässä mitään maailmanloppu tulee, ei tässä tarvitse mitään, vaan me eletään aktiivisesti täällä odottelemaan sitä Kristuksen toista tulemista. Ja edistämistä Jumalan hyvää, sitä Jumalan tahtomaa. Levitetään sitä valoa, sitä ilosanomaa, sitä toivoa ihmiselle. Että tämä on väliaikaista, se pysyvä odottaa vielä. Ja rohkaistaan toinen toisiamme. Ja pidetään kiinni sitä toivon näköalasta, että meillä on se kaikki toivon Jumala, joka on meidän kanssa. Jeesuksen nimi Immanuel, Jumala kanssamme. Tänäkin päivänä. Olkaa siunattu. Thank you.
Tämän sunnuntain evankeliumi kertoo, niin kuin varmasti olet Jumalan palveluksesta jo aamulla kuullut, siitä kuinka Pietari ja opetuslapset lähtivät kalaan. Elämme siis pääsiäisen jälkeistä aikaa. Kristuksen ylösnousemus on tapahtunut ja Jeesus oli ilmestynyt jo näitä tapahtumia aiemmin opetuslapsille ja myöskin eräille hänen seuraajilleen. Pietari päätti lähteä kalaan. He kalastivat koko yö saamatta yhtään kalaa. Yhtäkkiä siellä rannalla seisoo mies. Tuo mies kysyy opetuslapsilta, onko teillä mitään syötävää? Opetuslapset eivät häntä tunteneet. Olemme kalastaneet koko yön saamatta yhtään mitään. Tuo mies kehoittaa, heittäkää verkot veneen oikealle puolelle, niin saatte. Opetuslapset tekivät työtä käskettyään ja saivat valtavan kalan saaliin. Raamattu kertoo siitä, kuinka Jeesukselle rakas opetuslapsi ilmoittaa, että se on Herra. Silloin tuo Pietari, temperamentilleen uskollinen, vaatetti itsensä ja hyppäsi veteen uiden rannalle vastaan. Kaloja oli paljon. Raamattu kertoo, että 153 kalaa, mutta verkot eivät revenneet. Ainoastaan tuo Jeesuksen neuvo siitä, miten tuli tehdä. Sanoin sinulle, että näissä sanan ja rukouksen illoissa on rukoiltu läsnä olevien puolesta. On rukoiltu henkilökohtaisten asioiden puolesta. Me emme tällä hetkellä pääse tietämään juuri sitä, millainen sinun elämän tilanteesi on. Millä tavalla sinä tästä päivästä, kuluvasta ajasta, koronasta, ehkä omasta elämäntilanteesta muutoinkin ajattelet. Olet ikään kuin varmasti niin kuin tuo opetuslasten joukko yrittänyt ihan itse, yrittämästä päästyäsi. Ehkä olet havainnut, että tuolla ei ole ollut sellaista tulosta. Raamattu ilmoittaa tuossa evankeliumitekstissään Johanneksessa 21 luvussa aivan alussa, että Jeesus ilmestyi heille. Se oli kolmas kerta, kun Jeesus ilmestyi opetuslapsille. Ehkä olet ajatellut yksinäsi rukouksessa, yrittämisessä, tekemisessä ja kaiken tämän näkemisessä. Voi kun Jeesus ilmestyisi sinulle. Voi kun hän tulisi kertomaan, mitä minun pitää tehdä. Millä tavalla minun pitäisi lähestyä asioita, tehdä tai jättää tekemättä. Tänään me rukoilemme tässä hetkessä sinun puolestasi. Onpa sinun elämän tilanteesi mikä tahansa. Ovatpa olosuhteesi mitä tahansa. Tai mitä sinä ajattelet tuosta meidän aiheestamme, mitä Herra sanoi Jeremian kautta kansalle. Minä annan teille tulevaisuuden ja toivon. Nuo sanat koskevat tänään sinuakin. Hän antaa edelleen tulevaisuuden ja toivon. Hän, Jeesus Kristus, ylösnoussut Jumalan poika, on keskellämme, kun me hänen nimessään rukoilemme, että hän auttaa. Me voimme kiittää Herraa siitä, että hän on rukouksia kuuleva Jumala. Hän ei kuule kenenkään ohitse,
vaan pysähtyy ja armahtaa meitä. Käymme hetkeksi rukoukseen. Kiitos taivaan Isä siitä, että sinä näet tässä hetkessä tuon katsojan, tämän videon katsojan, siellä kotona tai jossain paikalla, missä hän tätä katsoo. Sinä tunnet hänen elämänsä, tunnet hänen perheensä, perhekuntansa ja kaiken tuon elämisen ympärillä olevat asiat. Näet huolet ja näet kaiken sen ilon ja näet surun. Näet tämän elämän tilanteen, sairauden, ehkä työttömyyden, ehkä pelon, joka niin kalvaa sisintä, miten tästä oikein selviää. Tule pyhä Jumalan poika ja kosketa tuota ihmistä, joka tänään katsoo tätä. Tai tulee tätä katsomaan. Me kiitämme Herra siitä, että sinä olet rukouksen kuuleva Jumala. Sinä autat, sinä et kulje kenenkään ohi, vaan sinä annat tulevaisuuden ja toivon. Kiitos rakas Jeesus, että sinä autat. Ole meidän turvamme ja tukemme, kun me sinua hädässä ja elämän eri vaiheissa rukoilemme. Kiitos Herra, että olet antanut meille rukouksen lahja. Suunnattoman lahjan lähestyä sinua, elävä Jumala, sinä joka voi. Sinulle, jossa sanassa sanotaan, mikään ei ole sinulle mahdotonta. Sytytä Herra usko sydämeen ja anna pyhä henki. Anna pyhä henki sisimpään ja pelastuksen toivo, Kristus Jeesus, sinussa Herra. Käymme vielä yhteiseen rukoukseen, sinä siellä ja me täällä, niin kuin Herra Jeesus Kristus on meitä itse opettanut. Tuohon voimalliseen rukoukseen, joka on sinulle ja minulle. Isä meidän, joka olet taivaissa, pyhitetty olkoon sinun nimesi, tulkoon sinun valtakuntasi, tapahtukoon sinun tahtosi, myös maan päällä niin kuin taivaissa. Anna meille tänä päivänä meidän jokapäiväinen leipämme. Ja anna meille meidän syntimme anteeksi, niin kuin mekin anteeksi annamme niille, jotka ovat meitä vastaan rikkoneet. Äläkä saata meitä kiusaukseen, vaan päästä meidät pahasta, sillä sinun on valtakunta ja voima ja kunnia iankaikkisesti. Aamen. Ottakaa vastaan myös Herran siunaus. Tällä siunauksella Herra antoi Moosekselle sanat vietäväksi Aaronin pappissuvulle. Näillä sanoilla siunaa Israelin kansaa. Tällä siunauksella me tässä läsnäolijat siunaamme sinua. Näillä sanoi. Herra, siunatkoon sinua ja varjelkoon sinua. Herra, kirkastakoon kasvonsa sinulle ja olkoon sinulle armollinen. Herra, kääntäköön kasvonsa sinun puoleesi ja antakoon sinulle rauhan nimeen Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen.